värinen mun paita on. Yellow! Moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla mennään viikonloppureissulle Skotlantiin. We're going to Edinburgh. On käyty Edinburghissa 4 kertaa. Tää on 3. kerta, kun mennään samaan hotelliin. Ja se hotelli lähetti meille tarjouksen, että saadaan alennuksella hotellihuone, joten varattiin lennot ja let's go! Hei vaan! Pääsy Edinburghiin. Tervetuloa tälle videolle. Pääsette mukaan Skotlannin viikonloppureissulle. Ollaan menossa kirjakaupoille ja katselemaan, miltä Edinburgh näyttää keväällä. Eli perjantaina oli herätys 3.30 ja lähdettiin Helsinki-Vantaalle, mistä lento lähti, olisiko ollut 6.30. Meidän edessä istui semmoinen skottiperhe, joten tuli heti tunnelmaa. Ja luin Edge of Darkness-kirja 1 Kindlellä eli Insatiable. Lento kesti noin 2 tuntia 15 minuuttia. Perillähän oli tuulivaroitus luonnollisesti niin kuin aina, keltainen tuulivaroitus, joten hieman turbulenssen, kun laskeuduttiin. Me oltiin paikallista aikaa perillä ehkä laukkujen haku ja kaikki, niin noin 8.30 otettiin sitten ratikka, niin kuin aina, se on paras. Ja se ratikka meni noin 40 minuuttia keskustaan St. Andrews Square-pysäkille. Perillä oli keväinen, mutta kylmä ilma. Siellä on kukkia. Ensimmäisenä kun ratikasta astui ulos, niin nähtiin kukkasia, mikä oli hirveän kiva, koska Suomessa on loskapaskaa ja harmaata ja kauheata. Meidän hotellille voi viedä kamat etukäteen säilöön päivän ajaksi, vaikka saa huoneen vasta 3, joten siinä 9 aikaan vietiin kamat hotellille. Olemme saapuneet kohteeseen. On tuulivaroitus, alright. Ja se hotelli on ihan tässä Princes Streetillä, keskustan tuntumassa Scots Monumentin edessä. Se on vanha rakennus, joten sinne pitää tietysti kävellä. Paljon portaita ja se ei ole esteetön. Saatiin kamat kaappiin ja lähdettiin kävelemään Worksille ja Waterstonesille, eli ensimmäisiin kirjakauppoihin heti aamusta. Worksilta en yleensä löydä mitään hirveästi, mutta siellä on tosi halpoja kirjoja, joten sieltä voi tehdä löytöjä, jos tietää mitä etsii ja haluaa semmosia perusromantiikkakirjoja, esimerkiksi Elsie Silveria tai Ana Huangia ostaa sieltä, niin löytyy. Niin Worksilla myydään tällaisia ihan tosi edullisia boxsetteja monista kirjoista, esimerkiksi Twilightista ja Elsie Silverin kirjoista ja Off Campus oli esimerkiksi syrjävärjättynä, mutta ei ollut sitä Briar You-settiä, minkä olisin ehkä ostanut, jos semmoinen olisi ollut. Sitten on nämä uudet syrjävärjätyt versiot näistä. Nämä mulla on. Ai kato, tästäkin on tullut. Mitä? Mulla on nää just, mulla ei oo niitä toisia. Onks toi niinku lohikäärme? Sit sä voit lentää sillä. Haluun tollasen. Ja sit sieltä löytyy myös Sarah J. Maasia ja esimerkiksi Cruel Prince eli Folk of the Air-setti. Sitten siellä on noi Ana Huangin erikoispainokset, eli noi täysin värikkäät kannet, missä ei ole valkoista ollenkaan. Mä löysin itse asiassa suomalaisesta Tampereella King of Slothin, sen täysin sinisen version, mikä oli hyvin erikoista. Ja meinasin ostaa ton In Her Own League, mikä oli just ilmestynyt, mutta koska mä en ole lukenut niitä kaikkia, mikä sen nimi on, Windy City-sarjan kirjoja vielä, niin jätin sen sitten sinne hyllyyn. Siellä oli myös yllättävän paljon syrjävärjättyjä kirjoja, mitkä maksaa vaan 5 puntaa. Tässäkin on. Kato. Fairy-Dale. 5 puntaa. What? Ja sitten nämä uudet Helen Sawyerdit, mistä meillä on ne isot. Se on vähän niinku tiimari, että sieltä löytyy myös kaikki askartelutarvikkeita, joten sieltä löytyy Glitter Gel Pens, koska en Suomesta löytänyt mitään. Ja sitten siellä oli muutama erikoispainos, mitkä on Waterstonesilla 22 puntaa, mutta tuolla vaan 11 puntaa. Ota, mä käytän sua pöytänä. Mä en tiedä millä noi saa noi hinnat noin alas. Sitten
Sitten siellä oli toi ihan uusi kansi tuohon 2010-luvun paranormaaliin romanssiin. Unearthly on varmaan sen sarjan nimi ja Palin Art on tehnyt noin uudet kannet ja ne oli mun ostoslistalla. Mutta koska meillä oli vielä koko päivä edessä kävelyä, niin en viittinyt ottaa kantoon tosta ihan vielä saman tien. Sitten kattelin On Wings That Bind kovakantista kirjaa. Mä oon lukenut sen ensimmäisen indie-painoksena, eli On Wings of Blood. Ei ollut mun mielestä ihan lemppari, siitä puuttu vähän jotain, mutta mulla on se 2 hyllyssä. Sain sen suomalaisesta pokkaripassilla ja olin kyllä kiinnostunut ostamaan ton 3. Mutta sama syy, en halunnut vielä kantaa koko päivää mukana. Ironista, näette kohta. Niin ajateltiin, että tullaan sitten takaisin tohon, kun toi on niin lähellä meidän hotellia. Niin kato mini Metal Slinger. Mulla on tästä se iso pokkari. Nyt siitä on tullut pieni pokkari. Ja sitten on nää, on kai ihan suosittuja nää. Worksilta jatkettiin Waterstonesille, mikä on siinä melkeinpä vieressä, mikä on yksi mun lempikauppa Edinburghissa, koska siellä on ihan valtava YA- ja fantasia-osasto. Ja se yläkerran kahvila on ihan loistava ja sieltä on tosi hyvät näkymät. Se on vähän semmoinen trendipaikka, mihin ihmiset tulee ottamaan videoita ja kuvia itsestä. Siinä oli nytkin muutama aasialainen, joilla oli kunnon fotosuutit käynnissä sinne meidän kahvihetken takana. Greyfriars Pub. Joo, siellä oli tollasia skotlantilaisia lastenkirjoja ja mä toivon, että mulla olisi ollut tollasia lastenkirjoja Suomessa. Esimerkiksi Pipsapossun Highland-pelit. Siinä on tämmönen romantasiahylly heti ensimmäisenä, kun tullaan portaista. Ja sitten siellä on fantasia- ja skifi-osasto erikseen ja sitten erikoispainokset. Ja sieltähän löytyi sitten toi Wings That Bind, niin erikoispainoksena ei ihan hyvä, että en ottanut sitä sieltä Worksiltä, koska löytyi tuolta se. Ja sitten oli noi Fourth Wingin erikoispainokset, mitkä ei oikeasti ole mun mielestä erikoispainoksia. Niissä on vaan syrjävärjäykset, mitkä meni pois myynnistä ja ne on muuten täysin samanlaiset kuin ne peruspainokset ja nyt ne tuli takaisin. Eli ei ollut edes erikoispainokset silloin, kun niistä tehtiin jo uusi myynti. Toi on hieno. Toi. Sitten siellä on kokonainen toinen osasto kakkoskerrosta on contemporary-kirjallisuutta, missä on romantiikkakirjat aakkosjärjestyksessä siellä sekaisin, joten sun pitää tietää, mitä sä etit romantiikkakirjoista, että sä löydät ne, koska ne ei ole omassa hyllyssään vähän niin kuin Suomessa saattaa olla. Tämmöiset trendaavat BookTok-kirjat. Tämä otetaan. Ja löysin sieltä ton Love Song. Se piti julkaista vasta 17.3., mutta se löytyi tuolta. Ja heti tämän ostamisen jälkeen mä näin sit vähän huonoja arvioita TikTokissa, mutta mä en anna sen häiritä mua, koska monet ei esimerkiksi tykännyt siitä 3. Campus Diaries Charlie Method-kirjasta, mutta mun mielestä se oli ihan hyvä. Toiko lähtee mukaan? Pitäisi ilmestyä vasta 17. päivä. Täältä löytyy ja mikä hinta? Löytyy Suomestakin. Mikä hinta? 10 pounds. 10 lähtee. Sitten löytyi toi Ana Huangin King of Envyn peruspainos, minkä mä halusin näyttää, että miten se eroaa siitä Worksin erikoispainoksesta. Kun se on tommonen täysin valkoinen ja se Works on täysin vihreä. Jos mulla ei olisi noita painoksia jo, niin mä olisin ostanut ne Worksin erikoispainokset, koska mun mielestä ne on tosi hienot. Mutta mulla on noin signeeratut versiot ja ne vie hyllystä tilaa, joten pidättelin itseäni onnistuneesti. Sitten fantasiapöydästä löytyi The Wolf Kingin kakkoskirja, eli The Night Prince, mutta itse Wolf Kingia ei löytynyt koko kaupasta eikä myöskään Worksiltä.
Joten mä otin riskin ja ostin ton Night Princein ilman sitä ensimmäistä kirjaa. Ja luotin siihen, että se löytyy vielä jostain muualta. Ja sitten päädyin ostamaan myös ton Wings That Bind erikoispainoksen, koska siinä oli tommonen lohikäärmeen ruotokuvio. Sitten YA-osastolla löytyi Fearlessin pehmeäkantinen versio, mikä oli sinänsä uutta, koska Fearlessista on ollut varmaan vuoden vaan se kovakantinen versio ulkona, mikä oli mun mielestä ihan todella ärsyttävää. Ja mä en sen takia ostanut sitä, enkä mä sen takia myöskään lukenut sitä. Mutta nyt mä en myöskään aio enää lukea sitä, koska mä en halua lukea sitä sarjaa, enkä tukea sitä, koska se on plagioitu Red Queenista ja Dance of Thievesista ja nälkäpeleistä. Mutta olin silti yllättynyt, että löytyi toi pehmeäkantinen versio. Ja sitten siellä oli myös toi Unearthly-trilogia, eli se 2010-luvun paranormaali romanssi. Niin siellä oli kaikki 3 osaa, joten me otettiin se 2 ja 3. Ja ajateltiin, että mennään hakemaan se 1 sieltä Worksiltä sillä 5 punnalla, mutta kun siellä ei ollut kuin se 1, niin otettiin noin 2 sitten tuolta mukaan. Tämä. Miten tää on niinku eri kuin tää? Näyttää niinku ihan samalta. Siinä lukee Cruel vielä molemmissa. Toi näyttää samalta toi. Ja sitten löytyy myös Bridget Kemmererin Forging Silver into Flame 3. osa. Niitä on ennen myyty Akateemisella, mutta mun äiti kävi Akateemisella kysymässä, että onko toi milloin tulossa, niin sanottiin, että ei ole tulossa, että voi vaan tilata netistä myymälään. Vaikka yleensä ne on kyllä tullut sinne myymälään jossain vaiheessa. Mutta tuolta se löytyy, joten mukaan vaan. Ei että kun näyttää nätiltä, kun on kaikki This Woven Kingdomit samankokoisia. Nämä on niin söpöjä. Ja mä oon halunnut tosi pitkään niitä Jellycat Behemo-leluja, mitkä on tosi suosittuja. Ja sitten kun tuolta löytyi tollasia Waterstonesin omia Palm Pals Behemoja, ja siellä oli tommonen pilvi, mistä paistaa aurinko, niin se oli ainoa kappale. Niin otettiin se sitten mukaan sieltä. Sillä on semmonen ryynimäinen alaosa, että se on niinku kiva pitää kädessä, vähän semmonen painava. Onks tää ainut? Meidän on pakko ottaa se. Se on ainoa. Jep. Ja sitten mentiin Waterstonesin kahville siihen yläkertaan ja saatiin jopa pöytä tosta sometetuimmasta kohdasta. Eli tosta ulkonevasta ikkunasta, mistä näkee Edinburghin linnan. Otettiin tietysti elämän eliksiiriä, eli Iron Brewta ja sconsit. Liquid Gold. Taisi olla Fruity Scone, Tea Cake ja Red Velvet kakku. Ja vaikka ulkona oli kylmä, niin tossa oli tosiaan ihan todella kuuma, kun aurinko paistoi noista ikkunoista suoraan sisään. Ja siinä vieressä oli menossa se photoshoot-sessio. Ja sitten näkee tuohon Prince Streetille, missä menee noi Lothian bussit. Tehtiin siinä vähän matkasuunnitelmaa loppupäivälle ja lähdettiin Free People vaatekauppaan, mikä on avannut sinne tammikuussa. Mä näin sen somesta ja tiesin, että tonne mä haluan mennä, koska mä oon nähnyt, että muutamat influencerit, joita mä seuraan, tykkää käyttää Free People-vaatteita, mutta mä en ole ikinä nähnyt missään Free People-kauppaa. Joten sinne mentiin ja ne oli tosi ihania ja semmosia bohemeja ja vähän erilaisia vaatteita kuin mitä löytää vaikka H&M:ltä. Ja otin sieltä sitten mukaan tämän keltaisen paidan, sitten semmoisen vaaleanpunaisen paidan ja 3 paria sukkia. Siellä oli myös tommonen pipo-asia, mikä oli vähän niinku vitsi silloin, kun se annettiin mulle. Mut nyt mä katson tätä videoa. Mä aloin miettiä, että miksi mä en ottanut tota. Miksi me ei Eemi otettu tota pipoa? Tämä tulee mukaan. Ja tämä. Niin, toi on mun mielestä kiva paita, mutta toi on ihan tosi kallis. Ja sit tässä on tämmönen whatever this is, mikä menee niinku paitana ja mekkona, niin.
ei olisi tietenkään kunnon matkablogi ilman Helmin autospottauksia. Eli pirteä pääsiäisen keltainen Porsche. It's a dream. Täällä on kukkia. Sitten mentiin Princes Street Gardeneihin, eli siihen puistoon, mikä on sen linnan alapuolella, mihin on ennen vanhaan laskettu kaikki jätteet, minkä takia Edinburghin lempinimi oli joku Old Stinky. Ja siellä oli myös kukkasia. Ja me mentiin sinne odottamaan, että tulee kello 1 tykkipamaus. Eli joka päivä paitsi sunnuntaisin, niin kello 1 sieltä linnan muureilta laukastaan tykki, jotta koko kaupunki tietää, että kello on 1. Eli kello on 1. Pamaus tarkoittaa, että kello on 1. Ja ennen kuin lähdettiin kävelle seuraavaa kirjakauppaa kohti, niin käytiin katsomassa toi Suihkulähde, ja pitää joka kerta käydä katsomassa. Ja oli todella kylmä, vaikka oli vain joku 5-6 astetta lämmintä, niin siellä tuuli niin paljon, että se tuntui varmaan -4. Mikä kummeli tää on? Vierin Edinburgh. Ja lähdettiin sitten kävelemään pari kilsaa tämmöiseen indie-romantiikkakirjoihin erikoistuneeseen kauppaan, eli Book Lovers Bookshopiin. Käveltiin tuollaisten puistojen läpi. Hello. Sitten tietysti tuli luontoääni, eli ambulanssi, obviously. Luontoääni. Ja toi Book Lovers Bookshop on ihana tämmönen pinkki, pieni indie bookshoppi, mitä pitää 2 sellaista nuorta, jotka tekee myös somea siitä. Ja siellä oli Emilille sopiva tuoli ja tommonen lämmitin, koska Emilille oli kylmä. Sitten niillä on muutama tommonen broderattu paita ja sitten tällaisia Blind Date with a Book-kirjoja. Ja sitten siinä oli tommosia vähän vaurioituneita kirjoja, mitkä oli -40. Oi, Sabrina soi. Ja sieltä löytyi noin Addicted-sarjan 3 viimeistä kirjaa, mitä mulla ei ollut. Ja nyt ne on täällä. Ja sitten siinä oli tällaisia kaikenlaisia kirja-aiheisia ja ei niin kirja-aiheisia pinssejä ja popsoketteja ja tarroja. Ja sitten siinä on signeerattuja kirjoja. Niillä käy vissiin kirjailijat siis tuolla kaupassa ja ne ottaa aina semmoisen polaroid-kuvan ja laittaa sen siinä kassan taakse semmoiselle seinälle, jossa on käynyt allekirjoittamassa signeeraamassa kirjoja. Fueled by smart and sarcasm. Sitten sieltä löytyy erikoispainoksia, niin kuin noi From Blood and Ash ja Off-Campus-kirjat sekä myös noi The Shepherd King duologiaa ja Elsie Silveria. Sitten siinä on YA-kirjoja tuossa alapuolella ja romantiikkakirjoja siellä toisella puolella seinällä. Sitten löytyy Dark Fae eli Ruthless Boys of the Zodiacin ykköskirja, minkä mä oon halunnut ostaa fyysisenä tuolta kyseisestä kaupasta ton kyseisen yksilön jo varmaan 3 kertaa. Mutta kun mä odotan, että niistä tulisi ne samanlaiset painokset kuin ne uudet Zodiac Academyn pronssiset kirjat. Mutta tuolta vihdoin löytyi sitten se Wolf King, mihin mä olin betsannut, että se löytyy. Onneksi oli 2 kappaletta jäljellä. Ja sitten siellä on erikseen tämmönen Dark Romance-osio, missä on esimerkiksi kaikki Riina Kentin kirjat. Ja semmosia Dark Romance-kirjoja, mitä ei oikein fyysisenä varsinkaan Suomessa näe, mutta ne on niitä tonne hankkinut. Paljon indie-kirjoja. Ja sitten sieltä löytyi yksi indie-kirja
Avalon Tower, mitä mä oon nähnyt somessa. Sitten löytyi Imani Erriun Heavenly Bodies 2 signeerattuna. Ja se ääni, minkä mä päästin, kun mä löysin sen sieltä hyllystä, vetäsin sen ulos ja näin, että siinä on signeerattu lappu, oli joku. Valitettavasti mä en saanut sitä videolle, mutta se oli, it was a choice. Tuolla kirjakaupassa tietysti soi Sabrina ja Taylor Swift ja sitten siinä on myös tarroja. Ja sitten niillä on tämmöisiä lippiksiä, mistä mä valitsin tommosen Hot Girls Read Romantasy. Lähdettiin kävelemään yliopiston kautta takaisin keskustaan. Mentiin ton Baba Shopin, mikä myy tuollaisia lampaita ohi. Mieluummin osta Babaa kuin Labubu. Ja sitten mentiin Blackwellsia kohti, eli Waterstonesin alla oleva toinen kirjakauppaketju. Toi rakennus on enemmän homeessa kuin noi muut, joten noi kirjat voi olla vähän sellaisia käpristyneitä ja kosteita, varsinkin tuolla alakerrassa. Mutta siellä on ihan tosi iso valikoima skifi- ja fantasiakirjoja, ja sitten siellä on tämmönen tosi iso YA-nurkkaus. Tuoltahan sitten löytyi Fallen Stars Waterstones erikoispainos, mikä maksaa 35 puntaa, ja se oli myös signeerattu. Mä oon kattonut noita kirjoja paljon Waterstonesin verkkokaupasta, mutta koska sitä ekaa ei enää saa. Mitä me just löydettiin? Niin en sitten sitä ostanut, just kun oltiin löydetty sama kirja, mutta eri painoksena signeerattuna. Sitten siellä on erikoispainoksia paljon ja paljon myös erilaisia Sarah J. Maas-painoksia. Eli noi sekä Akotar että Throne of Glass Collector's Editionit ja sitten muutama kovakantinen Akotar, mitkä on harvinaisempia. Ja sitten myös YA-kirjoja muutamia on erikoispainoksina. Ja paljon tollasia ota 3 maksa 2 tarjouksia. Blackwellsilta sitten lähdettiin hotellille päin viemään kaikkia kirjoja, mitä oli kannettu koko aamupäivä siellä kaupungilla mukana. Room tour aika. Meillä oli Old Waverly hotellista 3 hengen huone Prince Streetille päin ja Old Towniin oli näkymät tuommoisesta pyöreästä laivanikkunasta. Niissä on kaikissa huoneissa mun mielestä kylpyamme. Me vaihdettiin sitten toiseksi yöksi huonetta pienten kommellusten takia. Se oli muuten samanlainen huone, mutta isompi ja siellä oli 2 ikkunaa. Monumentti. Hyvä fiilis. Olemme menossa etsimään perunoita. Potatoes. Tatties. Otettiin siinä sitten pieni päivälepo, kello oli ehkä vähän yli 4 ja mietittiin, että pitäisi lähteä etsiä jotain ruokaa. Me oltiin syöty vaan siellä Waterstonesilla ne skonssit, joten me lähdettiin sitten takas kaupungille etsiä vähän tatties eli perunoita, mutta ei sitten päätetty mennä siihen perunapaikkaan, mitä oltiin alun perin ajateltu. Ja käännyttiinkin Uuden kaupungin suuntaan ja mentiin Topping Companylle. Ja siinä matkalla nähtiin taas yllättäen yksi auto. Ja mä haluan ajatella, että se kiihdytti ihan meitä varten tossa. Ai. Ja tuossa Emil osoittaa elokuvateatterissa. Kävimme lokakuussa katsomassa Taylor Swiftin The Life of a Showgirl musiikkivideo Behind the Scenes -elokuva-asian julkaisupäivänä. Oikeutetusti oikealla paikalla oli myös Iron Brew. Elämän eliksiiri Iron Brew. Sitten päästiin meidän lempikirjakauppaan, eli Topping Company Booksellers. Tää on myös indie-kirjakauppa, eli ei Waterstonesin alainen. Tää on 2-kerroksinen, ihan valtava kirjakauppa, missä on myös tosi paljon signeerattuja kirjoja. Siellä on tämmöiset ihanat pienet nurkkaukset, jotta sinne saadaan mahtua mahdollisimman paljon kirjoja, ja kaikissa niissä nurkkauksissa on tommoset tikapuut. Pääsee sitten itse kiipeämään niitä tikkaita ja etsimään sieltä kirjoja myös ylähyllyiltä. Siellä on tämmönen oma huone YA-kirjallisuudelle, mistä löytyy usein signeerattuja kirjoja.
Siinä näkyi noi Cassandra Claren kirjat, mitkä mä just hankin Adlibrikselta. Siellä on myös tällaisia box-settejä esimerkiksi Sarah J. Maasin kirjoista ja sitten oli niitä erikoissettejä Twilightista, jos niitä jaksaa sieltä kotiin kantaa. Kovakantinen signeerattu Rebecca Rossin Ruthless Vows eli Divine Rivalsin 2, mutta koska mulla on jo 2 kovakantista versiota näistä molemmista kirjoista, niin mä en ottanut sitä. Mutta sitten löytyi Spectacular signeerattuna ja mulla ei ole vielä yhtäkään kirjaa, mitkä olisi signeerattu Stephanie Garberilta. Ja kun mä avasin ton, niin siellä oli sydän, joten toi otettiin mukaan saman tien. Chloe Gonginkin signeerattu, mä en lukenut sieltä paljon mitään. Siellä oli myös 2 pehmeäkantista signeerattua, niin Legendary ja Finale, mutta ne oli pehmeäkantisia. Niin mä en sitten ottanut niitä, vaan ton Spectacularin. Ei oo sydäntä. Mites toi toinen? Etkö pitää? Thank you. Mutta toi eka ei oo signeerattu, eli joku on ostanut sen ensimmäisen. Niin. Voitko nyt kiivetä vähän vauhdikkaammin, kiitos. Sitten se löytyikin Divine Rivals signeerattuna pehmeäkantisena, joten mä sitten oikeutin sen sillä, että mulla ei ole yhtäkään Divine Rivalsia pehmeäkantisena, vaan kovakantisena, joten sen voi ottaa mukaan. Joten tässä se nyt sitten on. Oi kun smoothisti rullaa. Sitten siellä on fantasianurkkaus erikseen, missä on todella paljon erilaisia fantasiakirjoja. Tuolla oli kovakantinen Wrath of the Fallen, mistä mä oon halunnut kerätä sen pehmeäkantisen setin. Tuollakin on usein signeerattuja kirjoja, mutta nyt ei ollut ihan hirveästi uusia. Esimerkiksi olisi voinut olla Direbound, mutta ei ollut. Sitten tuolla oli Yazad Crown, mutta koska mä en ole lukenut vielä sitä ensimmäistä Yazad Airia, mitä ei löydy mistään kovakantisena, niin mä ajattelin, että mä luen ne Kindlellä. Ja sitten tuolla oli myös Fallen Stars, mutta se ei ollut signeerattu. Sitten tuolla on tommosia söpöjä Blind Date with a Book. Samalla lailla kuin siellä Bookloversissa, mutta ne on kirjoitettu tollain unhinged. Big trees, tentacles, fungus, goblins. Kuka ei haluaisi ostaa Blind Date with a Book, kun siinä lukee 3 kertaa goblins. Ja sitten siellä on tommonen koko muu kerros, kakkoskerros on periaatteessa contemporarya ja rikoskirjallisuutta. Eli siellä on samalla lailla ne romantiikkakirjat on contemporary-kirjojen seassa, joten niitä saa etsiä sieltä, jos semmoista haluaa löytää. Ja mähän lähdin tietysti tälle reissulle sillä mielentilalla, että mä löydän signeeratun Nightshadein Autumn Woodsilta, koska mä olin nähnyt, että hän on käynyt Topping Companyn Bathin pisteellä signeeraamassa näitä kirjoja. Ja mulla oli toive, että niitä löytyisi tuolta, mutta mä en ollut varma löytyykö. Ja löytyihän niitä sitten pienen etsinnän jälkeen. Mä etin siellä Worksilla tästä sitä erikoisversiota, mutta sitä ei ole enää, se myy loppu jo aikoi sitten. Niin. Joten tää signeerattu. Ja siellä on sydän. Niitä oli 5 kappaletta ja mä olisin halunnut ottaa kaikki ne 5 kappaletta kotiin, mutta otin 1. Ja tää oli mun viime vuoden lempikirja, annoin sille 6 tähteä ja tänä vuonna tulee se 2. Oon jonossa siihen, että saisinko arkin, mutta tää oli niinku tämän matkan Holy Grail-kirja. Ja sitten ravintolasuosituksena, jos etsii hyvää italialaista ravintolaa Edinburghissa, niin tuossa Topping Companyn vastapäätä on semmonen Mamma Roma, jota en nyt kuvannut ulkopuolelta, mutta kuvasin sisäpuolelta. Ja siellä on kyllä autenttinen italialainen fiilis ja tosi hyvää ruokaa, niin suosittelen kyllä sitä. Sitten kello alkoi tässä vaiheessa olla jo varmaan lähemmäs 8, joten käveltiin vaan hotellille ja katteltiin siellä sitten vähän meininkiä. Ja sitten se olisi päivä 2. Päivä 2 alkoi tietysti aamiaisella siinä hotellissa. Sitten meidän ikkunasta näkee tuohon Prince Streetin ja
Waverlyn juna-aseman risteykseen, niin siinä on usein säkkipillinsoittajia ja katutaiteilijoita, niin ne kuuluu tuosta ikkunasta tonne ylös, niin se tuo aina autenttista fiilistä ja tulee semmonen hyvä aloitus päivään. Sitten katsottiin vähän kartasta, että mihinkä suuntaan sitä tänään lähettäisiin, jotta ei tarvitse poukkoilla edes takaisin ympäri kaupunkia. Olemme Scott-monumentilla. Kirjakauppa. Naps naps. Vanhaan kaupunkiin. Naps naps. Victoria Street. Ja ensimmäisenä mentiin tietysti Worksille siihen lähelle viereen ostamaan se ensimmäinen Unearthly-kirja, mistä me oltiin 2. ja 3. Waterstonesilta jo ostettu. Ja samalla mä näin, että Worksilla oli myös Fearlessia pehmeäkantisena. Mä en tiedä, miten mä oon missannut tämän silloin edellisenä päivänä, mutta sieltähän niitä löytyi myös. Ne oli myös syrjävärjättyjä. Ja sitten käveltiin tuolta Prince Street Gardenin toisesta päästä tommosen söpön noidan mökin ohi. Siinä luki Private Property, eli mä en tiedä, asuuko joku oikeasti siinä vai onko joku joskus asunut siinä ja se edelleen on omistuksessa, mutta tällä hetkellä siinä ei kukaan asu. Mut mä voisin asua. Please. Mentiin sitten katsoa sitä samaa säkkipillinsoittajaa, kun katsottiin ikkunasta, niin katsottiin myös tuossa kadulla ja otettiin muutamia kuvia, koska se linna näkyy tuosta risteyksestä tosi nätisti ja oltiin menossa vanhaan kaupunkiin muutenkin tuosta ohi. Mikä tän nimi oli? Trinity College. Ja vanhassa kaupungissa otettiin mukaan evääksi tällaiset täytetyt keksit, mitkä oli ihan massiivisia. Is that everything? Yes, perfect. That is £9 altogether. Just an option on the screen there. Lähdettiin kävelemään Royal Milea kohti ja Royal Milelta Victoria Streetille, eli sinne turisteimmalle kohteelle, mihin Edinburghissa ehkä pääsee. Tätä on myös maitoa. Oli siellä turisteja nytkin. Esimerkiksi museumkontekstiin, mikä myy Harry Potter-kamaa, niin sinne oli ihan jono ja siellä oli tosi paljon ihmisiä liikkeellä, koska lauantai oli lämpöisempi päivä kuin perjantai. Eli vaikka oli melkein sama lämpötila, niin ei ollut yhtään niin kylmän tuntuinen kuin edellisenä päivänä. Oli oikeasti semmoinen kesäinen fiilis, niin oli paljon enemmän ihmisiä liikkeellä kuin perjantaina. Suunnattiin sitten The Knight's Vaulttiin, mikä on myös yksi mun lempikauppa Edinburghissa, että jos olette menossa, niin ehdottomasti sinne. Eli Knight's Vault myy kaikkia fantasia-asioita. Hello. Hyvin paljon panostaa esimerkiksi miekkoihin ja Lord of the Rings sisältöön. Sitten sieltä saa ostettua erilaisia tikareita. Ne lähettää postilla noita miekkoja, jos sieltä haluaa miekan ostaa. Pitää olla 18-vuotias, niin ne lähettää niitä postilla ja lentorahdilla myös ihan mihin tahansa maahan. Siellä on paljon tämmöisiä pinssejä ja haarniskoja. Sieltä löytyy koruja ja rasioita ja sormuksia. Massiivinen. Tää on kuule Loyal Female Knight. Mä lähdin tonne sillä mielellä, että mä haluan sieltä hiuspinniä. Ja ne hiuspinnit onneksi sieltä löytyi. Mini letter O. Kato, tässä on hairpin. Yes. Ja noi hiuspinnit, niin siellä oli 3 laista. Siinä oli tommonen miekan näköinen, sitten oli tommonen
kuu, missä oli tommoset roikkuvat helyt. Ja sitten oli yksi ainoa kappale tuollaista, missä ruusu kiertyy vähän niin kuin sen terän ympärille. Niin otettiin sitten se. Ja nämä on tosiaan skottilainen kauppa ja skottiomisteinen kauppa. Ja niillä on myös tommonen mahdollisuus etsiä vähän niin kuin oma skottilainen sukupuu, jos on tietyistä maista, missä ne on tehnyt niitä tutkimuksia. Ja Suomi ei todennäköisesti ole niissä. Ja sitten siellä on tommonen sääntö, että bleed on it you buy it. Eli kaikki miekat pitää nostaa terä alaspäin, ei saa heilua, toi on aika pieni kauppa. Niin jos sitten sörkit niitä miekkoja ja vuodat verta siihen miekan terälle, niin sitten joudut myös sen ostamaan. Viime vuonna mä ostin tuolta tikarin ja tossa oli semmonen vähän samanlainen kuin mikä mulla onkin, mutta erilaisella kahvalla. Ja sitten tuolla on tommosia haarniskoja ja tommosia mini-haarniskokypäriä, mitä voi ostaa esimerkiksi kirjahyllyyn. Meinasin, en vielä, mutta ensi kerralla ehkä. Sitten tuolla on erikseen tommonen Lord of the Rings oma esittelyhuone, missä on täysiä replikoita niissä elokuvissa käytetyistä miekoista ja niitä koruja. Sitten lähdettiin kohti vintage-kauppaa Armstrong Vintage, mikä on tuossa alapuolella. Ja mennessä näkyy tietysti lisää autoja, eli toinen Aston Martin ja sitten siinä meni tollaset moottoripyöräilevät. Kiltääkin vielä. Lippujäbät. Ja toi Armstrong Vintage on tommonen kauppa, mikä myy vintage-vaatteita. Toi kauppa on itsessään vähän niin kuin myös tommonen esittelypiste, eli mitkä on osa niiden taideinstallaatioita ja kokonaisuutta. Hello. Eli mitkä roikkuu esimerkiksi tuolla katossa, niin niitä ei valitettavasti saa ostaa. Mikä on harmi, koska siellä oli ihan tosi hienoja mekkoja esimerkiksi roikkumassa tuolta katosta. Tuolla on ihan tosi paljon vaatteita, ne on jaettu semmoisiin osioihin, esimerkiksi kesämekot ja mekot ja sitten vaikka semmoiset liivit on eri puolilla kauppaa. Oisin voinut jopa ostaa tuolta muutaman esimerkiksi alushameen, mutta oli kyllä sen verran homeinen kauppa, että oli pakko lähteä ulos. Mutta noilla on muutamakin piste. Edinburghissa on, olisiko 3 kauppaa vai 2? Oli hyviä vaatteita, mutta oli niin homeessa koko rakennus, että oli pakko lähteä ulos. Ja sitten kun oltiin vanhassa kaupungissa, niin päädyttiin kävelemään tonne Greyfriars Cemeterylle, eli hautausmaalle, missä on muun muassa yksi poltergeist ja sitten siellä on Greyfriars Bobin, eli semmoisen koiran niin hautakivi, mihin ihmiset tuo keppejä eikä kukkia niin kuin yleensä. Ja siellä oli puut jo ihan kukassa. Greyfriars Bobby. Ja sitten sieltä saa tommosia esittelykierroksia, mitkä voi olla myös semmosia paranormaaleja haamuesittelykierroksia, mitkä voi olla myös öisin. Ja sitten siinä lähellä Candlemaker Rowlla on Islanderin kauppa. Islander tekee noita laukkuja. Siinä on semmoisia workshoppeja, että sä voit mennä itse tekemään oman laukun ja valita ne kaikki kuviot ja nahat ja kaikki, mitkä sä haluat ja tehdä se vähän niin kuin matkamuistoksi. Ja ostin sieltä yhden laukun. Mulla on sieltä semmoinen pieni reppu, mutta sinne ei mahu esimerkiksi kirja, niin mä halusin semmoisen laukun, mihin mahtuu Kindle ja ainakin pehmeäkantinen, mutta nyt siihen mun uuteen laukkuun mahtuu myös kovakantinen kirja. Ja sitten mä olin somesta nähnyt etukäteen, että siellä on tommonen korumyyjä, joka on vastuullinen ja kerää kaikki ne korukivet ja kristallit ympäri maailmaa, mutta myös Skotlannista. Halusin käydä siellä. Se on semmoinen kuin Two Skies ja se on tuossa World's End pubia vastapäätä Royal Milella. Siellä oli kaiken näköisiä kristalleja ja kiviä, mitä voi ajatella, ja siellä oli kerrottu niiden ominaisuuksista ja että mistä ne on kerätty. Ja mua kiinnosti eniten nämä Skotlannista kerätyt kivet. Siellä oli esimerkiksi tämmönen Loch Tay Smoky Quartz, mistä ostin sitten yhden sormuksen, ja sitten tämmönen Highland Marble, mikä on kerätty ylämailta, niin siitä ostin sitten toisenlaisen sormuksen. Siellä oli myös esimerkiksi Afrikasta ja Uudesta-Seelannista ja Latinoista kerättyjä kristalleja. Ja toi oli tosi ihana toi kaupan myyjä, joten suosittelen ehdottomasti käymään siellä, jos jotain koruja haluat ostaa, niin et eksy niihin Royal Milein turistikauppoihin.
Siellä näkyy meri. Ja tulivanki taiteilija. Sitten tuossa vaiheessa alkoi olla jo vähän nälkä, niin lähdettiin sitten etsimään toista italialaista, joka on siinä meidän hotellin lähellä, tämmöinen Amarone. Sinne oli vähän jonoa, mutta päästiin onneksi syömään sinne. Ollaan siellä kerran käyty, oltiin tosi tyytyväisiä, niin onneksi päästiin uudelleen. Sitten palattiinkin jo hotellille ja oli ostosten esittelyn aika ja ne piti sitten pakata. Meillä oli 1 ruumalaukku ja kaikilla 3 lentolaukut, mitkä tulee siis kabiiniin, eli 1 reppu ja sitten 2 kangaskassia. Ja mulla oli tosiaan 17 kirjaa ja kaikki nuo lisäkamat plus se mun uusi laukku. Ja ne piti mahuttaa kenkien kanssa, 3 ihmisten tavaroiden kanssa siihen matkalaukkuun, mikä menee ruumaan ilman, että tulee ylipainoa. Ostosten esittely. Jee. 17 kirjaa, 1 pilvi, 2 hattua, 1 laukku, 3 tikaria, kyniä, lasinalunen, 2 sormusta ja Kindle Charmi. Worksilta löytyi tollanen Swiftie pulmakirja, mistä mä oon tehnyt jo 1. Sitten oli toi 2010-luvun paranormaali Unearthly-trilogia, kaikki 3 kirjaa. Palin Lineartin uusilla kansilla. Sitten oli Elle Kennedyn Love Song, mikä on Off Campuksen sivukirja. Sitten oli Avalon Tower Indie-kirja Book Lovers Bookshopista ja sitten Addicted-sarjan 3 viimeistä osaa. Tuossa on suositeltu lukujärjestys. Multa puuttuu noin 3 viimeistä, joten tässä on 3 viimeistä. Sitten signeerattuja kirjoja oli Spectacular Stefani Garberilta, Fallen Stars Imani Erriulta, sitten oli Wolf King ja The Night Prince kovakantisina ja Waterstones Exclusive The Wings That Bind, eli On Wings of Blood 3. kirja. Book Lovers Bookshopista sai ilmaiseksi tällaisen On Wings of Blood holografisen kirjanmerkin. Bridget Kemmererin Forging Silver into Stars-trilogian 3. kirja, Sparking Fire Out of Fate. Sitten signeerattu Divine Rivals pehmeäkantinen ja signeerattu Nightshade, missä on sydän, mikä on tärkein löytö ja tuli mun kanssa ihan mun käsilaukkuun eikä mihinkään ruumaan. Sitten oli Romantasilippis, pilvityyny ja kuupipo. Sitten oli nämä Glitter Gel Pens Worksilta 2 puntaa. Sitten tommonen Kindle Charmi, mikä menee siihen latauspisteeseen, missä lukee My Emotional Support Kindle. Sitten lasinalunen Emilille, kun hän tykkää tosta sillasta. Sitten 2 tommoista hiuspinniä ja 1 kirjeenavaaja, mikä menee periaatteessa tikarista. Sitten Two Skies-sormukset, ne on tommoset käärmesormukset, mitkä pystyy laittamaan samaan sormeen päällekkäin. Siinä on Loch Tay, Smoky Quartz ja sitten Highland Marble. Se on semmonen vihreä sammaleenvärinen kivi, mikä näyttää tietyssä valossa vähän jopa harmaalta. Ne sormukset tuli sieltä tämmöisessä söpössä pienessä pussukassa, mikä oli ilmainen. Sitten Free People-kaupasta keltainen neulepaita ja vaaleanpunainen pitkähihainen peruspaita ja sitten 3 sukat. Ja sitten Islanderilta tommonen kovakantisen kirjan mentävä käsilaukku. Tommonen pinkki kukkasisälmys. Ja sain kun saikin kaikki siis mahtumaan sinne meidän ruumalaukkuun ja kaikki muut tuli sitten käsilaukkuihin ja reppuun. Siinä oli illalla vielä aikaa katsella vähän, minkälainen on Edinburghin Princes Streetin lauantain meininki. Mä en voi käsittää, miten siellä menee monet brittinaiset oikeasti minihameessa ilman sukkahousuja, ilman takkia ja siellä on niinku 2 astetta lämmintä ja ei tunnu missään. Ja sitten aamulla meillä oli aikainen lähtö. Me saatiin huonepalvelusta aamiainen huoneeseen
joskus, olisiko ollut 5 aikaan, ja sitten mentiin ratikalla lentokentälle, ja Edinburghin lentokentällä on aina pakko ottaa viimeinen vesipullollinen vettä, koska Edinburghin ja Skotlannin hanavesi on aivan yhtä hyvää kuin Suomen, ellei jopa parempaa. There I said it. Ja sitten käydä siinä kirjakaupassa, mikä on Edinburghin lentokentällä. Ja kun me odotettiin siinä, että lentokone saa lähteä rullaamaan, niin siellä meni Jet2 Holidays lentokone, joten mitä muutakaan mä siinä voin tehdä, kun lausua tämän taikaloitsun. Nothing beats a Jet2 holiday. Right now you can save £50 per person. That's £200 off for a family of 4. Taas oli tuulivaroitus, kun lähdettiin, joten oli vähän möykkyisä nousu. Näkyi sateenkaari ja ei ollut ärsyttäviä matkustajia erityisemmin lähellä, mikä oli kivaa. Ja tälläkin reissulla mä luin Kindlellä Insatiable. En saanut ihan hirveästi luettua, nukuin varmaan puolet matkasta. Sitten kun lennettiin Norjan yli, niin nähtiin siellä Norjan vuonoja ja Oslon rannikkoa. Ja sitten Suomen puolella niin näkyi järviä ylläri pylläri. Ja tosiaan siinä oli meidän 2 päivän lyhyt viikonloppureissu Edinburghiin. Edinburgh on varmaan mun lempikaupunki ja lempikohde, mihin mennä. Ja me ollaankin siellä sen mukaisesti jo käyty. Mutta sieltä löytyy hyvin kirjoja edullisemmin kuin Suomesta, isommalla valikoimalla kuin Suomesta. Ja sieltä saa Irn-Bruta, mitä Suomessa saa vaan tietyistä kaupoista yksittäisenä ja verkkokauppakomilta lavallisena, että jos huvittaa. Kukaan ei tiedä, mitä Irn-Brussa on, mutta se maistuu vähän tuttifrutille. Siinä alkaisi nyt olemaan tämä video. Me ollaan menossa myös keväällä Irlantiin keikkamatkalle. Mennään Dubliniin ja ehkä siitä jonain päiväreissuna vaikka Korkkiin tai jonnekin muualle, en vielä tiedä minne. Niin kommentoi ihmeessä, jos haluaisit myös matkavlogia sieltä suunnalta. Tilaa kanava, tykkää videosta, jos tykkäsit käydä Edinburghissa. Ja me nähdään ensi videossa. Moi moi! I did a very good job. Nyt mun pitää vaan editoida toi kaikki.